No moi, Anna täällä. Sun artisti, äänikoutsi ja musaope lähestyy sua täältä oikein kesäisen lämpimältä studiolta. Korvanappiini juuri saaman tiedon mukaan Ginger on julkaissut tässä vastikään uuden musiikkivideon nimeltä Vortex, ja siis kappaleen nimeltä Vortex. Ja kun tarkistin, niin edellinen Ginger-reaktio on jo melkein 3 kuukautta vanha, joten voin ehkä sanoa toipuneeni Tatjanan aiheuttamasta ensi-shokista ja olevani valmis uuteen koetokseen. Tämä on hieman jännittävä tilanne, mutta olen valmistellut itseäni uuteen Ginger-matkaan. Katsotaan, mitä heillä on tarjota tänään. Like a lunatic, frantic. The man in the room looks so dramatic with a latch on his right foot. Mukavasti nasaaliutta läsnä. Traffic feels too dramatic. Tatjanan ääni lävistää hyvin läpi, vaikka liikutaankin aika alhaalla. Siellä on twängiä, siellä on nasaaliutta. Tatjana taitaa olla mezzosoprano, ihan puhdas soprano, ei poimis noita alanuotteja noin helposti. Yeah! Kivoja harmonioita. Gingerille tyypillisiä kerrostettuja harmonioita ja vokaalien tuplauksia löytyy paljon. No. Here we go. Noniin. Kuten varmasti jo moni mun seuraajista ja tilaajista tietää, scream, growl, ylipäätään tämmöiset extreme-vokaalit ei ole mun tonttia, mun alaa yhtään. Nyt ollaan mulle teknillisesti tosi vieraassa paikassa, mutta edellisen videon jälkeen olen opiskellut alaa tai Tatjanan ääntä hieman ja lukenut Tatjanan screamista ja hänen hybrid-tekniikastaan. Siitä tuntuu olevan yhtä monta mielipidettä kuin on mielipiteiden esittäjääkin. Paljon ihmiset tuntuvat olevan kuitenkin sitä mieltä, että sieltä kuuluu läpi grunt-laulutyyliä. Mä linkkaan tämän videon alle pienen artikkelin gruntista, jos et tiedä, mitä se tarkoittaa. Grunt technique. Mutta tämä ei kuitenkaan ole ihan puhdasta gruntia monen mielestä. Valeäänihuulet ovat vahvasti läsnä hänen screamissään ja sitten alhaalla on todella hienoa matalaa growlia. Joo. Hienoa riffiä. Tosi tiukkaa. Ja sitten nuo growlit on tosi pyöreät ja vokaali on tosi yhdenmukainen. Se on niinku everything is. Kaikki on täällä edessä tosi niinku supussa. Screamissä hän avasee leuan ja vokaali, if you will, on tosi laaja siellä ylösmentäessä, mutta alhaalla hän on tosi supussa ja edessä.
tosi eessä. Tää vuorottelu on tosi siisti efekti. King Crimson-efekti. Mulle tulee mieleen King Crimson tästä. Vitsi, miten siisti kohta. That is awesome! That is so low. Vitsi tää riffi. Huhhuh. Huhhuh. Mistä sitä aloittaisi? Let me soak in this a little bit. Gingerin musiikki on vaan niin älykästä, tyylikästä ja taidolla tehtyä. Mä en kestä. Tää on ihan mielettömän hieno biisi ja ihan mielettömän hieno bändi totta kai. Älyttömän tiukkaa settiä. Mun muusikon sielu kehrää onnesta kaiken ton teknillisen tarkkuuden ja osaamisen puolesta. Ja kuitenkaan tää ei ole niin kuin liian musiikkia muusikoille, ainakaan mun mielestä. Jälleen screamit ei ole mun vahvuusalaa ollenkaan, mutta olettaisin, että Tatjanan screamit ei ole kovin voimakkaat ja tuotannolla on pelattu paljon, että on tehty sitä ääniraidan tuplausta ja harmoniaa ja täällä on myös sekä cleania että screamia laitettu päällekkäin. Katsotaan löytäisinkö mä sulle tuolta kohta kohdan. Tää tuotanto ei tosiaan kyllä haittaa mua ollenkaan. Se kuuluu tyylilajiin ja tämäkin teos on niin kuin Pisces hienolla tyylitajulla ja maulla tehty. Mä mietin, että löytäisinkö mä nyt. Katsotaan joitain juttua, mitä mä bongasin tosta. Mennään ihan tosta alusta. Okei? Okay? Oho, nyt ei oikein mennä toimia. Katsotaan. Like a lunatic, frantic. The man in the room looks so dramatic. Tässä alussa mä haluaisin käydä pikkusen läpi Tatin vokaalin manipulointia. Hän mielettömän taiturimaisesti käyttää vokaaleja hyväkseen liikkuessaan cleanissä, mutta myös screamissä. Resonanssi on tosi vahvasti yhtäjaksoisesti edessä. Frantic. It's not frantic. It's frantic. Tick. Frantic. Ja ylhäällä sitten tulee pikkusen jopa happea läpi. So dramatic. Sitten on enemmän äänihuulikontaktia alhaalla. Final Traffic. Taas tosi edessä, mutta ehkä jopa enemmän A-voittosta tuolla alhaalla melodiassa. Yeah! Se on tosi quiet! Se ei ole quiet! Äänen sijoitus on tosi eesä.
vitsi, teillä on kyllä ihan mielettömän upea soundi. Katsotaan hei sit täällä. Tästä tuotannosta tuli mieleen. Kuulet sä? Tossa. Tässä itse asiassa ääni on miksattu niin, että siellä on clean soundi edessä ja screami takana. Mun mielestä ihan äärettömän hieno efekti. Otapas vielä kerran tosta, kuuntele. Semmonen demonic effect for sure. Hieno, tykkäsin. Mielenkiintoinen, että scream ei ole laitettu eteen. Mitäs sitten? Uskaltaisinkohan mä ottaa tästä? Tässä taisi olla se instrumenttikohta. Joo. See, here, her voice is a lot more breathy. Hänen äänensä vuotaa täältä paljon. Hyvä tuki on edelleen läsnä. Ja tässä on ihania pieniä fry-efektejä, elementtejä frysta. Pitkiä nootteja ja lopussa häivähdysvibraa. Tää on todella maukas kohta mulle, äänikoutsina ainakin. Lisää painetta. Tai on ehkä painetta, mutta ääni kuitenkin kiinteytyy niin kuin loppua kohden, eli äänihuulikontakti lisääntyy ennen kuin mennään screamiin. Hienosti intensiteetti kasvaa. No hei tästä, tossa. Thatille tyypillistä on tommonen pieni itku tai yodel effect siellä fraasin alussa, kuten nuo alun frightkin. Hän tekee sitä sekä screamissä että cleanissä. Tässä kohtaa se kuuluu screamissä. Ihan se alku, se on semmonen kiksaus tai flippaus tai itku tai jodlaus. Whatever you wanna call it. Otetaan vielä. Tossa spinnissä. Nice. Palataan hieman ajassa taaksepäin. Mistäs mä täältä löytäisin? Cleani flippi. Oisko tuolla? Hello! Tuossa. Se antaa hyvän ätäkin siihen lainiin. Tuntuu siltä, että Tati todella tarkoittaa, mitä hän laulaa. Hänen yhteytensä lyrikka on phenomenal, just phenomenal. No katsotaan loppua hieman. Täällä puhutaan taas lisää tuotannosta. Siellä lopussa on todella paljon ääniraidan monistuksia, mutta jos en kuule ihan väärin, niin viimeinen laini on melkeinpä yksin. Tää. Joku tuplaus siellä on, mutta ei kuitenkaan paljon. Kiva kuulla vähän tommosta pienempää kamaa myös tuohon loppuun. Tietysti se sopii tosi hyvin. Hieno sovituksellinen asia ja siis hieno biisi kokonaisuudessaan. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Ginger on matemaattisen tarkka. Ja tää biisi on todella tiukka, kuten Pisceskin oli myös. Koko bändi on teknillisesti niin kova. Lyriikan ja sävellyksen liitto on uskomattoman kaunis. Takana on selkeästi paljon työtä ja ajatusta
Ja eihän tämmöistä teosta voi kuin arvostaa. No hei, mitä fiiliksiä tämä kappale, tämä sovitus ja tämä reaktio herätti sussa? Kommentoi mulle tonne alas. Kommentoi mulle uusia biisiehdotuksia. Nämä on aivan valtavan hienoja nämä teidän ehdotukset. I love to react to your suggestions as always. Jutellaan tuolla alhaalla ja sä näet mut taas ensi viikolla. Moi moi!